Aha. Tuolla on vene toisessa päässä. Siille kuinka? Niin tässä. Niin, se varmaan tuossa. Niin varma. Ei tulla tänne puita kuin niin pitkään. Hirsirakenteet, niin ihan ehjät näyttää olevan. Kyllä. Oho. Näitä muuten näitä tiilitehtaita on ollut tässä maassa jokun. Annatko lampu?
Hienot sokkelot on. Ja savuppi. Mikä tää on? En tiedä, siinä on joku kuilu tuossa, mutta näkee tänne. Tää on sortunut pahasti tuota.